Eli tämmönen Creative Memory appsi kannattaa ladata App Storesta padille. Ja ottaa valokuvia, suurin piirtein 20. Ja täältä näin saa lisättyä, tuosta kuvan kohdasta saa lisättyä niitä kuvia sitten tänne. Tämä on tämmöinen lukukäsite muistipeli. Ja sitten kun nämä kuvat on tänne laittanut, niin painetaan tuosta ja täältä tulee peli. Sininen on helpoin taso, vihreä astetta vaikeampi, keltainen, oranssi ja punainen. Pelataan sinistä. 4000, 7000, 10, 7000, 7000, 7000, 10, 10, 4000, 4000. Ja nyt voisi pelata tämän seuraavan tason, mutta tässä esittelyvideossa siirrymme suoraan punaiseen tasoon. 470, 3250, 800, 5500, 7000. Oi, olikin 70 ja 7000. Eikä vieläkään tule paremmin. Mutta täälläpä tulee 7000, 7000. 100, 50, 80, 80. 600, 6000. 600, 600. 20, 5500. Katsotaan. Ei vieläkään. 800 ja 5000 oli tuolla. 100, 2000, 300, 50, 70 ja 800. 5500, 20, 5500, 800, 2000, 20, 20, 300, 400, 100, 50, 3250, 800, 3250, 3250, 400, 100, 400, 400, 100, 100, 6000, 800, 70, 50, 300, 800, 800, 800, 2000, 50, 50, 50, 70, 70, 300, 6000, 2000, 300, 300, 300, 6000, 6000, 2000, 2000. Eli tarkoituksena tässä pelissä on nopeuttaa numeron nimeämistä, numerosymbolin nimeämistä. Ja jokainen voi tehdä niin vaikeita numeroita kuin itse luokalleen tahtoo. Ja välissä voi olla vaikka kuvia helpottamaan näitä pelejä. Erittäin hyvä apuväline lukukäsitteen vahvistamiseen.